oli se hyvä, että suostuit. Noin. Tää on maailman idioottimaisin idea. Voi Jeesus. Miten ne elokuvissa saa miehet näyttää niin naisilta? No ehkä niillä on vähän ammattitaitoisemmat maskeeraat kehissä kuin Monsieur Seppo. Älä nyt koske, kun semmonen vaiva nähty. No kyllä sä nyt meet yhdestä talonmiehen muijasta tollakin naamalla. Nyt testataan. Ulla, hei, meillä on täällä yksi vieras. Miksi Karilla on mun vaatteet päällä? Sano Karitta vaan. Ja nyt kuulkaa. Anna nyt jo olla. Noin. No niin. Noin. Jos kaadutaan, niin kaadutaan ainakin ykköset päällä. No ei se sitten mahdollisuutta. Pääset rohkeasti ja pystyssä päin suoraan eturintamaan. No, menoks? Sanotaan alasmaa. No niin. Hei sitten ja onnea vaan kovasti. Nyt sitten. No! Miten sä arvat? Oli miten oli. Pääasia, että yrititte. Juu, ei me tavattu koko Markusta. Ettekö te mennytkään? Jaaha, että kaljalla on istuttu koko ajan. Ei, yhdet vaan otettiin. Siis, niin kuin mä olin teistä ylpeä ja ihan turhaa. Tommoset vellihousut. Ei siinä käynyt ihan niin kuin kuviteltiin. Juu, ei sinne päinkään. On siinä mulla miehet. No, pääasi, että kumminkin yrititte. Vaikka en nyt kyllä tiedä, miten meidän käy. Vaikka kylläkin se on. Sadaa! Mitäpä Mitä muuta kuin, että meidän tarjous meni läpi. Mutta meillä oli ihan pakko vähän aikaa narrata meidän mammaa. Senkin ruokottomat. Ei Markus ollut siellä haastattelussa meitä ollenkaan. Ei, kun se oli käskenyt isännöitsijä tehdä sen huopimuksen. Joka tietenkin oli faijan vanha tuttu. Joo, kato se muisti Karinkin ihan pikkupojasta asti. Joo. Kyllä mahtaa muuten Markus kohta harmittaa. Kyllä, kun se tajuaa, että se oli itse suosittelemassa talotaikureita Veikolle. Joka tietenkin sattuu olemaan faijan vanha tuttu. Joo. Mutta onneksi meidän Kari keksissä, että vähennetään, kato, tämän asunnon vuokra siitä huoltolaskusta. Tulee kato taloyhtiölle halvemmaksi ja saadaan pitää tää kämppä. Niin, ja sitten me vaan, kato, allekirjoitettiin paperit. Nyt meillä on mustaa valkoisella siitä, että meidän firma sai tämän talon huoltosopimuksen. Mutta tää oli koko juttu ihan tän sun viisaan poikas ansiolla. Oh.